Turvallisuus ei vaadi varmuutta, eli sinun ei tarvitse olla satavarma siitä, että mitä tulee tapahtumaan tunteaksesi olos turvalliseksi. Ja jos sie yhdistät turvallisuuden tunteen varmuuteen, niin se tulee väistämättä rajoittamaan sinun elämää ihan hirveästi, koska ethän sinä uskalla tehdä mitään uutta, koska siitä voi olla varma, että mitä tapahtuu. Sinä et uskalla ottaa ja lähteä ja vaikka muuttaa muualle, koska siitä voi olla varma, että mitä siinä tapahtuu. Ja erityisesti ihmissuhderintamalla, jos sinä koitat hakea varmuutta toisesta ihmisestä, niin se ei tule ikinä toimimaan, se ei tule ikinä tuntemaan oloasi turvalliseksi, koska siitä voi ikinä olla varma, että miten se deitti vaikka menee. Siitä voi olla ikinä varma, että lähteekö tämä mies jossain vaiheessa siitä suhteesta lätkimään. Siis lopeta turvallisuuden tunteen ulkoistaminen, koska sieltä voi kontrolloida näitä ulkoisia asioita. Ainoa asia, mitä sinä voit kontrolloida, olet sinä itse, joten sen sijaan kannattaa yhdistää se turvallisuuden tunne itseesi ja omaan identiteettiin, eli olla sellainen ihminen, joka tulee selviämään tilanteessa kuin tilanteessa, kävi miten kävi. Okei? Silloin sinä olet aidosti turvassa koko ajan.